Te olette nyt Jyväskylän ammattikorkeakoulun IT-instituutin kyberturvallisuuden tutkimus-, koulutus-, kehityskeskuksessa JyvSecTechin tiloissa tutustumassa ja näkemässä vähän, minkälaisia teknisiä ratkaisuja me ollaan toteutettu tänne ja minkälaisia harjoituksia me pystytään järjestämään ja minkälaista koulutusta me annetaan sekä yrityskenttään että myöskin meidän opiskelijoille täällä tätä meidän huikeata kyberturvallisuuden harjoitusympäristöä RGC-hyödyntäen. Miten tämä siis liittyy niin kuin opiskelijoihin? Niin pääseekö opiskelijat rakentamaan näitä, tekemään asioita? Joo, me käytetään paljon opiskelijoita harjoittelussa, opinnäytetöiden tekemisessä, eksperimentoimaan, testaamaan uusia teknologioita, testaamaan uusia kaupallisia tuotteita, mitä me mahdollisesti ollaan hankkimassa, tai kehittää uusia toiminnallisuuksia osaksi tuota meidän ympäristöä. Myöskin sitten erilaisilla kursseilla opiskelijat pääsee käyttämään tiettyjä osa-alueita, tiettyjä toiminnallisuuksia tuosta meidän ympäristöstä osana kurssia, osana kurssiharjoituksia, harjoitustöitä ja näin edelleen. Meillä on muun muassa kyberturvallisuusharjoituskursseja olemassa. Niin Miten ne opiskelijat on kokenut ton? Tosi positiivisesti, että on kuitenkin aika uniikki ympäristö, mitä ei niin kuin Suomesta ei löydy vastaavia, Euroopastakin ei niin kuin korkeakoulumaailmasta löydy samanlaisia. Ne on enemmän sitten tuolla niin kuin valtionhallinnon käyttötarkoituksissa enemmänkin, että tämä on hyvin harvinainen niin kuin tilaisuus opiskelijoillekin, niin kyllä ne on pitäneet. Ja todella mielenkiintoinen kokonaisuus. Ja mietin esimerkiksi tuota tunnelia, mikä tuohon nyt on kuvattu, niin kuinka paljon esimerkiksi opiskelijat on tähän työhön tehneet harjoitustöitä tai vaikuttaneet ylipäätään? No, toi tunneli on itse asiassa aika pitkälti meidän asiantuntijoiden rakentamaa kokonaisuutta, mutta sitten meillä on muutamia muita tuommoisia kuvitteellisia organisaatioympäristöjä, missä opiskelijat on tehnyt tiettyjä liiketoiminnan toiminnallisuuksia esimerkiksi sinne tai rakentanut noita tietoturvakontrolleja ja hallintaympäristöjä ja näin edelleen. Nyt verkkokauppaa ja pankkia löytyy. Esimerkiksi kyllä juuri näitä ja sitten on tietty iso internet-operaattoreita tai pilvipalveluympäristöjä tai näin edelleen. Että paljon on tutkittu uusia teknologioita, vaikka SDN ja niin edelleen. Nyt tällä hetkellä tutkitaan paljon AI:n käyttämistä, data-analytiikkaa ylipäätänsä, IoT on totta kai iso juttu. Että näihin kaikkiin tällä hetkellä opiskelijat tekee paljon erilaista testaustutkimustyötä. Mikäs se on tällä hetkellä kuuminta hot? No kyllä se ehkä toi koneälyn käyttäminen on niin kuin yksi iso juttu, mistä tällä päivänä hypetetään todella paljon. Sanoisin, että se on ehkä se yksi iso juttu. Totta kai kyberturvallisuus kokonaisuudessaan, että se liiketoiminnan jatkuvuuden turvaaminen on aika iso ja tärkeä juttu, unohtamatta tietosuoja-asioita tänä päivänä. Näistä niitä niin kuin tällä hetkellä puhutaan. Mitä sillä opiskelijalla pitää valita, että se pääsee tänne räpläämään? Ensin hakee tietty jamkkiin opiskelemaan tieto- ja viestintätekniikkaa ja sen jälkeen ensimmäisen puolen vuoden jälkeen he tekevät suuntautumispäätökset, että heillä on tietotekniikkaa, tietoverkkotekniikkaa ja sitten kyberturvallisuutta ja ohjelmistotekniikkaa. Se vähän riippuu kursseista, että mitä kaikkea, niin kuin, minkä kaikkien kautta pääsee näitä niin kuin käyttämään. Ja sit me otetaan eri osa-alueilta harjoittelijoita, opinnäytetyön tekijöitä, ei ole sinällään väliä, kunhan ne on meillä opiskelemassa. Koska kaikkea tarvitaan. Ei ole tavallaan, että on rajattu vain johonkin tietoverkkoon niin sillä mä tai ohjelmointiin, että kyllä. Niin kuin, tosi laajasti. Kyllä. Mites ihan noin niin kuin yritysmaailmaa kiinnostavat asiat, kuinka paljon ne heijastuu teille? Kysytäänkö teiltä, että saako teiltä tämmöistä tai löytyykö tämmöistä koulutusta tai opetusta? Valmistatteko te tämän tyyppiseen osaamiseen jo? Joo, siis meidän tehtävä on palvella yrityskenttää ja niin kuin eri organisaatiot Suomen maassa ja miksei kansainvälisestikin tänä päivänä. Että totta kai meitä ohjaa meidän tekemisessä todella paljon yrityskenttä. Sieltä tulee todella paljon inputtia, että minkälaisia juttuja tarvii meidän ensinnäkin opiskelijoille viedä ja sitten minkälaisia asioita meidän pitää niin kuin jälleen kouluttaa tai lisäkouluttaa henkilöstöä, sitten, jotka on jo työelämässä. Niin. Loistavaa. Oikein hyvä. Kiitoksia. TV:stä tuttu Marko. Kyllä.